voitaisiin vähän sitten katsoa sitä, että mitä se tiedepääoma on syönyt, eli että mistä se sitten oikein koostuu. Tässä meidän niin kuin alkuperäisessä kyselyssä oli lähes 40 tätä tiedepääomaa eri puolilta niin kuin kartoittavaa kysymystä. Ja sieltä löytyi tämmöiset niin kuin neljä selkeää tämmöistä osatekijää, joista tämä tiedepääoma näyttää koostuvan. Eli siellä on niin kuin yksi osa nämä, mitä teen vapaa-ajalla kysymykset, eli että minkälaisissa tieteeseen liittyvissä paikoissa vierailee. Meillä oli siellä mukana myös niin kuin museot ja muut kuin luonnontieteelliset paikat alun perin. Eli se, että mitä tekee niin kuin vapaa-ajalla, että ei pelkästään se, mitä tekee työkseen. Mutta sitten niin kuin nämä keskeisimmät tekijät itse asiassa niin oli nämä asenteet, eli että mitä ajattelee tieteestä, eli että minkälainen suhtautuminen tieteeseen on, pitääkö sitä hyödyllisenä arjessa vai ajatteleeko, että tiede on semmoista, mitä vaan jotkut harrastaa huvikseen, eikä, tai että tiede on jotakin semmoista, joka on jossain norsunluutornissa, että sillä ei ole mitään niin kuin relevanssia tavallisen ihmisen arkeen tai tavallisen ihmisen elämässä. Ja toinen tämmöinen hyvin tärkeä osa-alue liittyy siihen, että miten ihminen näkee ja itsensä, minkälaisena ihmisenä näkee itsensä. Eli puhutaan tämmöisestä tiedeidentiteetistä ja uskosta omaan osaamiseen. Eli vaikuttaa siltä, että jotkut ihmiset vaan ajattelee, että no mä oon semmoinen ihminen, jolle ei, niin kuin, mä en ole semmoinen tiedetyyppi tai sellaiset ihmiset kuin minä ei vaan harrasta tai tee tiedettä tai ole siitä kiinnostuneita. Eli että nämä kaksi tämmöistä niin kuin hyvin niin kuin psykologista tekijää näyttää olevan hirmu isossa roolissa tässä tiedepääomassa. Eli se, että pitääkö tiedettä niin kuin ylipäätään arjessa hyödyllisenä ja toisekseen niin kuin se, minkälainen niin kuin käsitys itsestä ihmisellä on. Ja nämä sitten tietenkin, kun ruvetaan miettimään, että miten nämä niin kuin muodostuu ja miten ne niin kuin kehittyy, niin täältä tämä meidän kysely tehtiin siis aikuisväestöllä yli 18-vuotiailla, niin sieltä selkeästi tuli tämä komponentti, joka liittyy siihen, että miten ihmistä on kannustettu lapsuudessa. Eli onko ollut koulussa tai kotona joku aikuinen, joka on kannustanut tieteen pariin. Ja että minkälaisia niin kuin ne lapsuudessa elämässä olleiden aikuisten tiedeasenteet on ollut. Eli onko siellä niin kuin joko vanhemmat tai opettajat jotenkin välittänyt käsitystä siitä, että tutkittu tieto on tärkeää ja tiede on tärkeää ja sillä voi olla niin kuin merkitystä työuralla tai että sillä voi olla merkitystä niin kuin ihan arjessa. Niin nämä neljä asiaa muodostaa tämmöisen niin kuin ryppään, jonka pohjalle tämä tiedepääoma sitten niin kuin rakentuu. Ja tietenkin sitten se, että mitä ajattelee tieteestä ja minkälaisena tyyppinä näkee itsensä, niin sehän sitten luonnollisesti heijastuu siihen, että minkälaisia asioita harrastaa, että käykö siellä kasvitieteellisessä puutarhassa, jos semmoinen sattuu olemaan lähellä vai eikö käy, että käykö jossakin muissa paikoissa. Eli tämä on nyt meidän niin kuin hankkeen tämmöisen keskeisin tulos, joka me on saatu. Tämä tehtiin siis tämmöisenä satunnaisotannolla, valittiin 8500 suomalaista, jolle lähetettiin kirje kotiin ja kyseltiin näitä asioita. Ja saatiin tosiaan selville, että tämmöinen tämä suomalaisten tiedepääoma on, se koostuu näistä. Ja meille vähän niin kuin yllätyksenä tuli se, että miten vahvasti tämä asenteet ja tämä tämmöinen identiteetti nousi tässä kyselyaineistossa esille. Eli että keskeistä tiedepääomassa ei välttämättä ole se, että kuinka paljon oikeasti tietää tieteestä, että ymmärtääkö kvanttimekaniikkaa vai ei, vaan hyvin keskeistä näyttää olevan nämä asenteet ja niin kuin tämmöinen minäkäsitys tai käsitys itsestä suhteessa tieteeseen. Ja kun me sitten vähän katsottiin sitä, että mitkä niin kuin vastaajien taustatekijät näyttää liittyvän siihen, että kuinka paljon tätä tiedepääomaa on, joka siis koostuu näistä neljästä asiasta, niin siellä niin kuin näkyy selkeästi iän vaikutus, eli että nuoremmilla vastaajilla oli jotenkin enemmän tätä tiedepääomaa. Koulutustausta näkyy tietenkin, eli korkeasti koulutetuilla oli selkeästi niin kuin enemmän tiedepääomaa kuin semmoisilla, joilla oli matalampi koulutus. Myös omien vanhempien koulutus näkyy. Me kysyttiin vastaajilta myös, että millä tavalla äiti ja isä tai lähtöperhe on ja minkälaista koulutusta siellä on ollut, niin molempien vanhempien
jos on ollut molemmat vanhemmat, niin sitten heidän koulutus selkeästi heijastui sitten tähän tiedepääomaan. Eli se niin kuin näyttää juuri niin kuin Bourdieu esitti, se niin kuin kasautuu sillä lailla, että semmoiset, kenellä on jo valmiiksi hyvät lähtökohdat, niin heille sitten sitä myös niin kuin kertyy helpommin lisää. Sitten kun puhutaan niin kuin miesten ja naisten välisistä eroista, me tiedetään, että vaikka STEM-aloille hakeutuu enemmän miehiä kuin naisia ainakin toistaiseksi, niin siellä kyllä näkyy tämmöinen ero, mutta tässä on semmoinen pulma vähän sen, että sitten vastaajien niin kuin näyttää olevan, tähän liittyy hyvin vahvoja tämmöisiä kulttuurisia käsityksiä, että miehille ja naisille näihin kysymyksiin vastaaminen ei ole ihan samanlaista. Ja muutenkin tietenkin tämä sukupuoli on vähän semmoinen, ehkä niin kuin jotenkin, me ei voida siihen kuitenkaan millään tavalla niin kuin vaikuttaa tai puuttua, että mä en osaa sanoa, että miten hyödyllistä meidän on tietääkään, että miten se heijastuu. Mutta tämmöisiä niin kuin näiden vastaajien taustatekijöihin liittyviä havaintoja me sitten tässä meidän tutkimuksessa tehtiin. Joo, no se kysymys sitten tietenkin on se, että miten me voidaan sitten tätä tiedepääomaa tukea. Siellä niin kuin keskeisenä näytti nousevan just se varhainen kannustus, eli että kuinka paljon koulussa tai kotona on niin kuin kannustettu sinne tieteen pariin. Ja tässä meidän hankkeessa niin meillä on kaksi selkeitä kouluihin suunnattua ohjelmaa tai tämmöistä yritystä, että miten me voitaisiin tätä tiedepääomaa tukea. Ja yksi niistä on tämmöinen tutkivan lukemisen niin kuin lähestymistapaa. Tätä hankketta johtaa Mirjama ja Mikkilä Edman täällä Turussa kasvatustieteissä tai opettajakoulutuslaitoksella. Ja tässä on niin kuin ajatuksena semmoinen, että jotta niin kuin, ihminen oppisi yhdistelemään tietoa eri lähteistä, niin sitä täytyy harjoitella. Eli että meillä on harvoin enää nykyään semmoinen tilanne, että sulla on yksi lähde ja siitä sä luet ja sieltä sä saat sen keskeisen tiedon, vaan hyvin keskeistä on se, että pystyy syntetisoimaan tai niin kuin yhdistämään tietoa, joka tulee useammasta eri lähteestä. Siihen liittyy tietenkin kyky tunnistaa, että mikä on niin kuin relevanttia lähdettä tai relevanttia tietoa ja mikä on vähemmän relevanttia. Ja sitten se, että miten näitä relevanttia tietoja niistä, jotka tulee eri lähteistä, niin pystytään yhdistämään niin, että saadaan semmoinen hyvä ymmärrys siitä asiasta. Ja Mirjamajan hankkeessa sitten on kehitetty tämmöinen opetusalusta. Mä nyt enää muista sen nimeä, mutta se on ihan siis tämmöinen harjoitusohjelma, niin kuin tietokoneohjelma, jolla sitten oppilas voi harjoitella tiedonhakua. Siellä on vähän niin kuin leikki Googlen näköinen tiedonhakuohjelma, jolla voi hakea dokumentteja ja sieltä sitten löytyy näitä luonnontiedon aiheisiin liittyviä dokumentteja, joista sitten oppilas voi harjoitella sitä, että miten merkitään sieltä, että mikä on keskeinen tieto ja tehdä muistiinpanoja ja näiden muistiinpanojen pohjalta sitten harjoitellaan kirjoittamaan tämmöinen synteesi tai tämmöinen yhteenveto, joka koostuisi sitten näistä keskeisistä asioista, jotka on poimittu näistä eri lähteistä. Tämmöinen meneillään. Valitettavasti tästä ei vielä ole semmoista versiota, että mä voisin teille esimerkin laittaa tulemaan. Mirjamajan porukat sitä kovasti kehittelee. Tällä hetkellä mä en enää muista, kuinka monessa koulussa se on ollut kokeilussa, mutta ensi syksynä ainakin lähdetään sitten isommin kokeilemaan sitä useammissa kouluissa täällä Varsinais-Suomessa, jolloin sitten useammat oppilaat pääsee harjoittelemaan tämmöistä tutkivan lukemisen oppimisympäristöä. Toinen kouluihin liittyvä kokeilu, mikä meillä on menossa, niin liittyy tämmöiseen tiedepääomalähtöiseen luonnontiedon opetukseen. Tämä on tämän Louis Archerin lanseeraama tavallaan niin kuin konsepti, missä perusidea on se, että opetussuunnitelmaa ei tarvitse ruveta tekemään mitään muutoksia, vaan me tämmöisellä pienellä ajattelutavan muutoksella pystytään pureutumaan niihin ongelmiin, jotka liittyy siihen, että minkä takia joillekin oppilaille tätä tiedepääomaa ei tunnu kertyvän yhtä kovaa tahtia kuin toisille. Ja siinä niin kuin ihan keskiössä on se, että opettajan silloin, kun luonnontietoa opetetaan, niin pitäisi yrittää ymmärtää sitä, että mikä tekee siitä tiedosta relevanttia juuri sille oppilaalle. Ja siinähän niin kuin auttaa se, että yrittää jotenkin tehdä ne ilmiöt semmoisiksi arkeen liittyviksi ja helposti lähestyttäviksi, mutta siihen liittyy myös näiden muiden tiedepääoman osa-alueiden tukeminen, eli se, että esimerkiksi, että tietääkö minkälaiset ihmiset tutkii tätä ilmiötä tai työskentelee tämmöisen ilmiön parissa,
Ja sitten tosiaan se, että miten se liittyy arkeen. Ja siihen liittyy sitten myös tämmöiset, voi olla vaikka kotitehtäviä, että mieti kotona yhdessä perheen kanssa vaikkapa sitä, että miten veden käyttö meillä kotona menee. Yksi tämmöinen tehtävä, mitä tämän Sari Havunuutisen johtamassa projektissa on oppilaat koulussa tehnyt, niin on ollut, että ne on käynyt tutustumassa jäteveden puhdistuslaitokseen ja sitten ne on rakentaneet pienen jäteveden puhdistamon siellä luokassa, jossa on niin kuin tullut hyvin konkreettiseksi se, että mitä se on se tiede siellä meidän hyvin arkipäiväisen ilmiön, eli sen jäteveden käsittelyn kanssa. Muita tehtäviä siellä muistaakseni on ollut tämmöinen, että mennään käymään ruokakaupassa ja poimitaan sieltä lähituotettua ruokaa tai mietitään, että mistä se ruoka on tullut. Eli hyvin tämmöisiä niin kuin konkreettisia arkeen sidottuja tehtäviä. Ja ajatuksena tässä on se, että tällä tavalla kun ne ilmiöt tai nämä opiskeltavat asiat niin kuin yhtäkkiä alkaakin liittyä johonkin arjen ilmiöihin, jotka on hyvin lähellä sen lapsen tai oppilaan arkea ja semmoisia kiinnostuksen aiheita ehkäpä myös, niin sitten se alkaa tuntua kiinnostavalta. Eli yritetään ruokkia tämmöistä tiedeuteliaisuutta. Ja ajatuksena se, että jos lapsesta tulee utelias, niin sitten se hakee sitä tietoa omaehtoisesti lisää. Se tukee silloin niin kuin tätä motivaatiota hyvällä tavalla. Ja tästä meillä on jo materiaaleja olemassa. Niitä on nyt kokeiltu itäsuomalaisissa kouluissa. Kokeiltiinko tänä keväänä jo varsinaissuomalaisissakin kouluissa? Meillä on nyt ollut useampia kouluja mukana tässä koulukokeilussa. Eli tästä meillä on opettajalle työkirja, eli hyvin konkreettisia valmiita oppituntiohjeita ja neuvoja siitä, että millä tavalla tätä voitaisiin niin kuin lähteä tekemään, että minkälaisia harjoituksia siellä voisi olla, ettei tarvitse opettaa niin ruveta itse miettimään kaikkea, vaan olisi niin kuin valmiita materiaaleja. Meillä on tarkoitus nämä materiaaleet sitten jakaa ilmaiseksi niin, että kaikki halukkaat pääsisi näihin käsiksi, että nämä on niin kuin tuloillaan ja ne on hauskoja. Ja me ollaan sitten turkulaiset täällä tutkittu, meitä kiinnostaa tämmöinen asia kuin, että miten tunteet vaikuttaa tähän tiedeoppimiseen ja asioiden ymmärtämiseen, niin ollaan sitten seurattu näiden oppilaiden tunnereaktioita näiden oppituntien aikana ja jälkeen. Ja ne on kyllä ihania, lapset on kyllä niin vilpittömän, miten sen sanoisi, sekä kriittisiä että innostuneita. Pääasiassa tosi innostuneita ja sitten välillä siellä joku saattaa oppilas vastata, että oli ihan tylsä tunti ja sitten kun kysytään, että miksi se oli niin tylsä, niin se ei liittynytkään mitenkään itse siihen tuntiin, vaan siihen, että nyt joku oli varastanut lyijykynän tai jotakin semmoista. Mutta noin pääsääntöisesti niin ainakin alustavat tulokset näyttää tosi lupaavilta. Mutta meillä on siis tarkemmat analyysit myös sitten siitä, että miten hyvin oppilaat oppii näillä tunneilla, niin on parhaillaan menossa. Laittu vielä chattiin, että huippua, että jo pohditaan koulumaailman näkökulmasta myös näitä teemoja, että se perheen ja vanhempien vaikutus on niin vahva, niin sitten tavallaan se, että saadaan sitä syötettä jo sinne kouluun, että oma kokemus on ollut, että vasta yliopistossa on alkanut lähteä itselle kehittyä tämmöinen suhde tieteeseen ylipäätään, niin joo. Ja sitten laittu vielä, että vanhemmat on vahvasti otettava mukaan, jotta kodin tuki olisi myös siinä mukana. Joo, ja se on niin kuin hyvä pointti. Myös toi, mitä sanottiin kasvuympäristön merkityksestä, niin sehän on niin kuin tosi, tosi tärkeää. Ja se ajatus, mikä Sarilla vähän on, niin on se, että itse asiassa tässä hyvässä lykyssä voisi käydä niin, että lapset kerryttäisikin koko perheen tiedepääomaa. Eli kun se lapsi tulee kotiin näiden kotitehtävien kanssa, jotka mahdollisesti voisi aktivoida myös vanhempia tai sisaruksia tai ketä siellä kotona onkaan niin kuin osallistumaan näihin tehtäviin, niin se tieto niin kuin voisi myös tapahtua tämmöistä siirtymää toiseen suuntaan. Ei pelkästään niin, että me aina ajatellaan, että jotenkin se tiedepääoma se lähtee sieltä kotiympäristöstä ja se aika paljon ohjaa sitten sitä, että millä tavalla sitä tiedepääomaa kartutetaan, vaan myös toisinpäin voisi olla, että sitten koulusta tuleva koululainen sitten voisi tuoda sinne kotiin jotain. Et se on ollut minusta semmoinen ihan kiinnostava näkökulma, mitä itse ei ehkä en ollut tullut ajatelleeksi, mutta Sari tämän sitten totesi, että jos me tehdään oikein hyviä materiaaleja, niin me voidaan vaikuttaa paljon laajemminkin kuvaan siihen oppilaaseen. Täällä tämä on mun johtama tutkimusryhmä Turussa, niin me tutkitaan nimenomaan tunteiden merkitystä
Tutkitaan sitä siinä, että miten nämä erilaiset tunteet virittää tiedeuteliaisuutta ja kiinnostusta, mutta myös siinä, että miten ihmiset vastaanottaa tietoa. Me tutkitaan, mitä tapahtuu, kun ihminen lukee Twitterissä Twitter-ketjuja, jotka haastaa jotenkin heidän aikaisempia käsityksiään. Ja tutkitaan, että miten tosiaan vaikka eri lähteisiin kiinnitetään huomiota, ja jos joku sanoo semmoisen asian, joka jotenkin on hirveän tunteellista, niin miten se vaikuttaa siihen, että miten sitä lähdettä arvioidaan. Tutkitaan myös sitä, että minkälaisia tunteita eri eläinlajit ihmisissä virittää. Ja ajatuksena siinä on se, että jos me halutaan puuttua vaikka luontokatoon, niin meidän pitäisi ymmärtää niitä tekijöitä, jotka vaikuttavat ihmisten halukkuuteen suojella ympäristöä, myös niitä rumia ja ehkä vähän pelottaviakin ötököitä. Tämmöisiä tunneasioita täällä tutkitaan, mutta ajattelen, että puhun nyt sitten toisesta paikasta, missä me voitaisiin tähän tiedeuteliaisuuden ja kiinnostuksen vaikuttaa, niin on sitten nämä niin sanotut tämmöiset vapaaehtoiset tiedeoppimisen ympäristöt. Eli ihminenhän on pitkän pätkän elämästään koulussa, mutta ei koko elämäänsä. Ja silloin meidän täytyy muistaa, että myös tämmöinen muut paikat, missä me voidaan ihmisten tiedepääomaa kartoittaa, niin on hyvin tärkeitä. Ja tässä tiedekeskukset on yksi paikka, mutta tietenkin myös kirjastot ja muut tämmöiset vapaan sivistystyön oppilaitokset. Mutta tässä nyt meidän hankkeessa niin me tutkittiin tämmöistä tunnetta kuin ällistys viimeksi, ja me tehtiin tämä yhteistyössä tuon tiedekeskus Heurakan kanssa. Heillä on siellä semmoinen planeetaario, jossa näytetään hienoja elokuvia, ja me mietittiin, että me haluttaisiin tätä ällistystä nyt tutkia, että mikä olisi semmoinen, missä ihmiset varmaan ällistyisivät. Me mietittiin, että planetaarioelokuvat on niin huikeita, että jos ei siellä ällistystä synny, niin ei kyllä juuri oikein missään. Ja mentiin sinne Heurakan planetaarioon. Me rekrytoitiin noin 200 ihmistä, jotka siellä seisoi planetaariofilmien jonossa. Meillä oli tutkimusavustajat siellä kuukauden päivät suunnilleen aineistoa keräämässä. Ja he kattelivat siellä sitä elokuvaa, ja me kysyttiin sitten asioita ennen sinne elokuvaan menoa. Kysyttiin muun muassa, kuinka paljon sinua kiinnostaa tämä elokuvan aihe. Siellä oli 3 leffaa menossa. Yksi kertoi muistaakseni revontulista, toinen kertoo planeetoista, tämmöisistä luonnontieteellisistä ilmiöistä. Tosin se revontuli-elokuvassa oli myös vahva tämmöinen kulttuurihistoriallinen painotus, eli siellä kerrottiin myös monista myyteistä ja uskomuksista, mitä revontuleihin on eri paikoissa liitetty. Mutta kysyttiin siis sitä, että paljonko tämä aihe kiinnostaa ennen elokuvaa, ja kysyttiin myös sitten elokuvan jälkeen, että kuinka paljon nyt kiinnostaisi tietää lisää tästä asiasta. Ja sen lisäksi me mitattiin tätä ällistystä, jota oltiin sitten elokuvan aikana mahdollisesti koettu. Ja tätä ällistystä voidaan mitata ihan semmoisella kyselylomakkeella, jossa kysellään, että tunsitko itsesi ehkä hieman pieneksi jonkun suuren asian äärellä, ja nousiko ihokarvat pystyyn, tuliko semmoinen ällistyksen tunne ja muita tämän tyyppisiä kysymyksiä. Ja nyt tässä kuvaajassa näkyy sitten sen meidän tutkimuksen tulokset. Eli täällä Y-akselilla, tämä pystyakselilla, on muutos kiinnostuksessa aihetta kohtaan. Ja nyt sitten huomaatte, että tässä 0 tarkoittaa sitä, että ei ole tapahtunut mitään muutosta. +1 ja +2 tarkoittaa sitä, että kiinnostus on lisääntynyt, ja -1 tarkoittaa, että kiinnostus on itse asiassa vähän vähentynyt. Ja se, mikä tässä selkeästi näkyy, mä kerron kohta, mitä nämä eri väriset merkit täällä on, niin mitä tässä näkyy selvästi, niin on se, että mitä enemmän on koettu ällistystä, niin sitä enemmän tämä kiinnostus on lisääntynyt. Ja nyt sitten nämä eri väriset ja muotoiset pallurat täällä tarkoittaa sitä, että kuinka paljon aikaisempaa tietämystä tämän elokuvan aiheesta tällä osallistujalla on ollut. Eli täällä nämä pyörylät, jotka on myös punaisia niille, ketkä näkee värejä, niin on semmoisia henkilöitä, joilla on ollut aika vähän aiempaa tietoa sen elokuvan aihepiiristä. Ja huomataan, että mitä enemmän ällistystä tämmöinen henkilö, jolla on vähän aikaisempaa tietoa on kokenut, niin sitä enemmän se kiinnostus on myös kasvanut. Ja sitten täällä nämä neliöt, jotka on sinisiä, niin on semmoisia vastaajia, kenellä on ollut todella paljon, näin suhteellisesti vähän enemmän jo aiempaa tietoa, niin heilläkin tämä ällistyksen kokemus lisää sitä kiinnostusta, mutta se lisäys on vähän maltillisempaa kuin näillä, kenellä sitä aiempaa tietoa ei ole ollut. Eli todellakin tämmöisillä
tavallaan yksittäisillä elämyksillä me saatetaan virittää ihmiset uteliaisuuteen, me saatetaan virittää ne kiinnostumaan siitä aiheesta ja tämä niin kuin tavallaan herättää sitä motivaatiota ottaa asiasta selvää itsenäisesti myöhemmin lisää. Ja tietenkin niin se tuntuu jotenkin raskaalta, tietenkin en voi kuvitella, että eihän niin kuin vaikka opettajat koulussa voi ällistyttää ihmisiä päivästä toiseen. En edes tiedä, miten semmoinen ällistyttäminen niin kuin tehtäisiin, mutta mun mielestä tämä hienosti osoittaa sen, että miten tämmöiset yksittäisetkin kokemukset voi olla hyvin arvokkaita sitten tämmöisen kiinnostuksen herättämisessä ja nimenomaan tieteeseen liittyvän kiinnostuksen herättämisessä. Se kysymys, mitä mulla nyt sitten tämän kaiken jälkeen olisi niin kuin teille, niin on se, että mitä teidän mielestä voisi vielä tehdä tämän tiedepääoman lisäämiseksi? Se on niin kuin sillä ehkä ihmistieteilijöille helpompaa se kiinnostuksen herättäminen, koska tosi monet asiat on semmoisia, että monilla ihmisillä on jotenkin omakohtainen kokemus tai joku tuntuma siitä, että miten joku asia on tai muuta. Ja sitten jos sen pystyy jotenkin sanomaan, mutta itse asiassa tutkimusten mukaan, niin siitä nousee se semmoinen jännä tiedollinen ristiriita, joka sitten on omiaan herättää tämmöistä niin kuin uteliaisuutta ja innostusta. Et se on kyllä kiva, että sulla on tommosia opiskelijoita, jotka saa innostumaan. Mitäs täällä sitten Aki sanoo, että yksi tapa herättää ällistystä voi olla tieteellisen tiedon osoittaminen arjessa tai elävässä elämässä. Miten joku ilmiö tapahtuu meille havaituissa tilanteissa? Ja tämä on niinku just se miten niinku tämä tiedepääoma lähtöinen luonnontiedon opetus esimerkiksi lähtee, että muistaakseni yksi esimerkki, jonka tämä Louis Archer sanoo, niin on esimerkiksi musiikki, että kun pitää miettiä, että miten ääniaallot liikkuu ilmassa, niin se voi lähteä ihan siitä, että pyydetään oppilasta tuomaan omaa lempimusiikkia tai kuuntelee omaa lempimusiikkia ja sitten tutkailee sitä, että miten se musiikki kuuluu eri paikoissa ja mitkä kaikki asiat vaikuttaa siihen, että miten kovaa meteliä jostakin kuuluu ja sitä kautta lähtee miettimään sitä. Sitten sen ääniaaltojen fysiikkaa. Ja sitten hän sanoo, että on päässyt psykologian kursseilla lukiossa ihan tekemään omia pikkututkimuksia. No sehän on mahtavaa. Psykologiset ihmiskokeethan on aina jännittäviä. Eli kyllä ne niinku selkeästi tämmöiset jollakin tavalla itse tekemällä tai joku omakohtaisen kokemuksen kautta niin selkeästi nousee monella teistä niinku esiin. Mä itse ja miettiä semmoista, että varsinkin tuo tunteiden vaikutus siihen mielenkiinnon heräämiseen ja mistä olisi tärkeää puhua lasten, nuorten ja nuorten aikuisten kanssa, että se voi olla myös semmoinen, mikä saattaa avata silmiä sille, miksi vaikkapa someviestintä saattaa olla niin kauhean vaikuttavaa joskus ja saattaakin harhautua jonkinlaiseen kaninkoloon siinä, että siellä herätään sitä ällistystä ja voimakkaita tunteita ja sitten päätyykin tämmöiseen niin kuin oli aihe sitten mikä tahansa. Se voi olla niin kuin ihan asiallinen oikea aihe tai sitten vaikka salaliittoteorioita tai jotain muuta. Niin. Joo. Ja toisaalta myös niin kuin sitten se, että minkä takia jotenkin asioiden opiskelu tuntuu hankalalta. Et me tiedetään, että tietyt tunteet virittää semmoista niin kuin syvällisempää tiedon käsittelyä. Hämmennys ja uteliaisuus ja ällistys on semmoisia, jotka niin kuin virittää tai saa aikaan sen, että ihminen alkaa jotenkin niin kuin vähän syvällisemmin miettiä. Niin kuin vaikka hämmennys, jos näkee jonkun ihan älyttömän väitteen ja sitten siitä niin kuin hämmentyy, niin sehän tarkoittaa jo sitä, että käynnistyy sellainen prosessi, että miettii, että voiko tämä olla mahdollista, ja sitten rupeaa miettimään, että jos voi, niin millä tavalla. Eli selkeästi tämmöinen vähän syvällisempi tiedon käsittelyprosessi. Mutta jos esimerkiksi kyllästyy tai turhautuu tai alkaa ahistaa, kun tuntuu asia kauhean vaikealta, niin se niin kuin on tavallaan semmoinen, että se menee helposti semmoiseksi pintapuoliseksi, jolloin sitten se ymmärryskin ei millään tavalla voi olla yhtä hyvää kuin silloin, kun et oikein innoissaan tai kiinnostuneena siihen asiaan paneutunut. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos tosi paljon, Johanna. Tämä oli kiinnostava katsaus ja kokonaisuus. Kiitoksia. Yes.